Videon tarjoaa Farlight, suomalainen kevyiden retkeilyvarusteiden verkkokauppa. Huomenta. Kello on 10. Tää on nyt sit vissiin... Onks tää nyt sit 13. päivä? 12. päivä oli lepopäivä. Mä oon tässä 50 minuuttia jo kävellyt ylös tätä Devil's Slidea takaisin kohti tonne PC:tä Saddle Junctionia. Otan tosi rauhallisesti, jotta tää ylämäki olisi nautinnollinen. Mä en enää nyt muista ulkoa, että paljon tästä tulee nousua, mutta sanotaan, että riittävästi. Repussa on 5 päivälle ruuat ja sit mulla on litra vettä. Niin onhan tässä vähän jo kantamista. Mutta yllättävän hyvin tää on mennyt, kunhan vaan niin ottaa tällä maltilla. On riittävän kärsivällinen sen kanssa, ettei ole kauhean nopea ja hengittelee tämmöiseen mukavaan tahtiin. Aina vaan, että se olisi kiva, jos jotenkin pystyisi hengittämään nenän kautta, koska suu kuivuu niin helposti. Mutta lepopäivä Idlewildissa meni tosi hyvin. Aika paljon tietysti kaikkia asioita, mitä pitää hoitaa. Ostaa lisää ruokaa, käydä postissa, apteekissa, syödä ja kaikkea semmoista, mutta tuli ihan tarpeeseen ja hyvillä fiiliksillä ja energialla nyt lähden tähän 13. päivään, mutta joo, tarkoituksena olisi siis kiivetä sinne San Jacinton huipulle ja sieltä alkaa sitten aika pitkä alamäki. Mutta mä oon mielestäni aika hyvä alamäessä, että tuo voimannostotausta auttaa siinä, että kun nivelet ja muut on sen verran niin kuin vahvistunut siitä voimatreenaamisesta, niin mä en oo siitä niin huolissani. Että mutta joo, ei mitään. Mä jatkan tässä tätä kävelyä ja varmaan sitten päivittelen, kun mä oon päässyt sinne vuoren huipulle.
got to it, so it wasn't Fashion, that. it's like It was not at all horrible so it's far. like got this. Actually got this from REI in time from here. There you go. So do mine. Thank you, you're so kind. That's good. Let's see, there's the Let's see if we can. Huomenta. Se on nyt 15. vaelluspäivä. Ihana viileä sää, mutta tunnelma ei ole kauhean mukava. Mulla tuli eilen 3 kertaa ripuli, yöllä kerran ripuli, tänä aamulla 2 kertaa ripuli. Nyt mä sorruin ottaa jo Imodiumin, koska mulla loppuu vessapaperi. Vähän lievästi sanottuna vituuttaa, mutta tämmöstä täällä välillä on. Mutta toivotaan, että mä saan pidettyä hyvän vauhdin tänään niin kuin eilen ja mä pääsen sinne I10 valtatien alle puolen päivän aikoihin jättää sijastaa, niin sit mä oon tyytyväinen. Mutta joo, toivotaan, että se Imodiumi nyt auttaa ja ei haittaa vaikka perse menisi umpeen moneksi päiväksi. Mulla on niin vähän vessapaperia jäljellä. Mutta joo, ei mitään. Katsotaan mitä tää päivä tuo tullessaan ja näin. Yeah, everybody was saying wildlife in Children's Mount, more wildlife than anywhere else. Yeah. The little one like 10 or 11 miles like whitewater reserve. Yeah. It's a little like, I mean, you can drive there as well. They've got like bathrooms Terve! Täällä mä syön illallista.
mä pääsin joskus 1 aikaa siihen I10 alle ja oli muuten sit niin pirun kuuma, jotain 34 astetta. Se oli aivan järkyttävää. Hyvä, että mä melkein rupesin itkemään, mutta en ollut ainoa kyllä sitten, että siellä jengi kyllä itki, kun ne pääsi sinne sillan alle. Sitten mä jatkoin joskus 4 jälkeen, mutta mä pääsin joku 2 mailia ja se oli aivan tuskaa. Ei vaan niinku pystynyt. Ja sit mä sanoin watertankille vaan, että mä en niinku tiedä, että meinaaks mä niinku tänään vaeltaa yöllä vai aloitaks mä aikaisin aamulla vai mitä, mutta siis mä en vaan kykene tekemään tätä täällä päivällä. Ja sit mä sanoin silleen, että jatka vaan matkaa, niin se jatko matkaa, niin mä en tiedä nyt missä se on. Mä syön tässä mun illallista ja sit mä jatkan varmaan 1,7 mailia semmoselle seuraavalle paikalle ja mä varmaan sitten katsotaan nyt. Mä luulen kyllä, että mä kaupoin kämppään ja lähden joskus aamuyöstä vaeltaa, mutta katsotaan miten tässä käy. Mut illallista nyt tässä välissä ainakin. Good morning. Moikka! Mä en ole tänään kauheasti kuvannut mitään, koska mä lähdin joskus aamu 5 aikaa leiristä, niin oli pimeetä. Ja sitten mä koitin vaan edetä mahdollisimman mukavasti ennen kuin tuli liian kuuma. Tosin aamullakin joku kiipesi sitä rinnettä, niin oli jo aika lämmintä. Ja sitten mä saavuin tähän mun siestopaikalle joskus 11 aikaa. Mä oon kävellyt 12,8 mailia, se on jotain 20 kilometriä tai jotain semmoista. Me pystyttiin tähän telta ja muuta. Mä en kyllä jaksanut mitään kuvata, että vähän nyt jää B-rollit vähälle, mutta mä päätin vähän priorisoida mun hyvinvointia. Ja nyt kello on vähän yli 4. Mä jatkan matkaa. Katsotaan miten pitkälle mä jaksan. Mä ajattelin ainakin 6 mailia, niin tulee noin 20 mailia tänään täyteen. Mä kastoin mun paidan tossa, mikä toi on, Purossa. Ja lippiksen ja puffin ja kaikki. Tää seuraa tää polku Puroa, mutta se nousee koko ajan ylöspäin, niin katsotaan miten mun käy. Että täällä on vieläkin varmaan joku 30 astetta. Että pikkasen liikaa mulle, mutta ei se mitään. Otetaan vaan rennosti ja lähdetään aamulla taas aikaisin. Ja eilen illalla nukuin ekan kerran Taivasalla tosiaan, niin se sujui ihan kohtuullisen hyvin. Ja ei mitään. Mä oon vähän väsynyt, niin ei oikein juttuun irtoa ja vähän harmittaa, tää linssi on ihan likainen ja naarmunen jo, että en tiedä yhtään miltä tää materiaali näyttää, mutta pieni välipäivitys nyt kuitenkin tähän 16 päivään. Onkohan 16? En tiedä. No, joka tapauksessa jatketaan matkaa ja katsotaan, että minne asti päästään tänään.
Tässä on nyt 16. päivän leiri. Tää taisi olla maili 131 jotain. Se oli tämmönen kiva polku menee tossa vieressä. Niin kiva, voi katsoa tähtitaivasta täällä sitten. Nyt ei kyllä vielä näe mitään, varmaan tunti vielä ennen kuin aurinko laskee. Mutta taivas alla nukutaan toinen yö. Siinä on mun teltta on niinku maavaatteena. En suosittele tätä ihan omalla vastuulla, voi olla, että tulee reikiä tohon. Joo. Ja tossa roikkuu vesi ja katsotaan näkyykös tästä tuolla virtaa. Jos täältä näkyy. Tuolla menee vettä. Ihan mukava paikka. Mä luulen, että mä menen tuolla on pari saksalaista ton nyppylän takana, niin mä menen niitten kanssa syömään illallista, mutta aika jees. Katsotaan tuleeko tähän vielä jotain muita, mutta tää on nyt tänne on leiripaikka. Huomenta, se on nyt vissiin 17. vaelluspäivä. Voi olla kyllä tästä, mä oon ihan sekaisin näissä päivissä. Mulla on joku 30 vähän päälle mailia siihen valtatien, oiskohan, no en yritä sanoa mikä se nimi oli, mutta kuitenkin se, mistä yleensä mennään Big Beariin. Mä ajattelin tänään koittaa tehdä vähän pidemmän päivän, mutta katsotaan, tänään on myös aika paljon nousua, että miten mun käy. Olisi vaan kiva, jos huomiselle jäisi sitten vaan lyhyt matka. Voisi tehdä Neronia ja sitten Neron pois sieltä Big Bearista, eli jos ei Nero ole tuttu tai Nero, niin se on semmoinen lyhyt päivä. Onkohan virallisesti maks 10 mailia. Mutta joo, tää Mission Creek pätkä on kyllä aikamoinen. Tää siis menee tää polku ihan miten sattuu. Se on vissiin huuhtoutunut joku vuosi niinku osittain tää polku tulvien mukana, niin tässä on aika paljon puikkelehtiä. Ja on eksynyt välillä ja välillä saa miettiä, että missä tää menee taas. Mutta ottaa vaan maltilla ja tälleen mukavasti viileässä aamusäässä, niin mikäs tässä on kävellessä. Nukuin yllättävän hyvin, varmaan 9-2, 5 tuntia yhtäjaksoisesti ja sen jälkeen sitten parissa pätkässä ne loput. Heräsin siis 6:15 ja kello on nyt varmaan jotain 6:30 tai jotain semmoista, en tiedä. Mutta joo, pikkasen puuskuttaa tää puhuminen ja käveleminen samaan aikaan, joten eiköhän vaan jatketaan matkaa ja katsotaan mitä tää päivä tuo tullessa. $250 down. That's why we're getting ready to blast.
huomenta. Kello on 6:20. Mä oon tässä melkein lähtövalmis. Juon vaan mun kahvini loppuun ja sitten pakkaan teltan. Ja 18. päivä, jos en oo mennyt taas sekaisin näissä päivissä. 16 kilometriä on matkaa tonne valtatielle, mistä pitäisi sit saada kyyti tonne Big Bear Lakeen. Teen varmaan neron tänään. Eli en pidä 0 päivää, lepopäivää Big Bearissa, mutta katsotaan nyt mikä on fiilis. Nukuin ihan hyvin. Akillesjänteet on vähän jäykät, että venyttelin kyllä pohkeet ennen nukkumaan menoa, mutta silti hiukan jäykät. Eilen tuli tehtyä 25,1 mailia, mitähän se sit ikinä lienee, varmaan jotain 40 kilometriä. Että aika pitkä päivä oli, mutta hyvin kulki, jos ei huomioida sitä, että siinä puolivälissä matkaa mulla oli taas vähän vatsan kanssa ongelmia ja vessapaperi loppu kesken, mutta semmoista se välillä on. Et hyvillä fiiliksillä nyt ainakin kaupunkiin ja ruokaa. Nälkä on ihan tajuttoman kova nälkä. Mut nyt mä hörpin ton mun kahvin, pakkaan tän teltan ja lähden tonne polulle, niin mä saan sitä ruokaakin joskus, mutta hyvillä fiiliksillä tähän päivään. Näkeekö mun silmät oikein, onko täällä polun taikaa? Trail Magicia.